Word. Entä onks lähtenyt mitään sikkiä hullua? Ei vielä. Ei vielä. Tää on vielä lämmittelypäivä. Tää on lämmittelypäivä. Huomenna lähtee sit setti. Huomenna on kovaa päivä. Huomenna on se miesten päivä. Jep. Pysykää linjalla, check. Vittu mun silmät! Hello Vimeo, my name is Teemu Heikkinen and this is Jackass. Kyllä! Täällä sitä ollaan. Hei, tehkö semmonen aaltotuuletus, se on päästä crapjacksia sitten. Noniin, sieltä lähtee. Aalto! Ja huuatte samaan aikaan. Aalto, hei! Noniin, ei